No niin, haloo rakkaat lapsukaiset. Mulla tuli tossa synttäristriimissä aika paljon noita donauksia. Sit mä lupasin, että ostan jotain, mikä parantaa niitä livestriimejä sit niillä rahoilla. Niin sit meillä on täällä tämmönen Jimsin paketti. Joten, mitä täältä löytyy? Meillä olisi täällä uusi kuuleri. Tää on vähän tämmönen ripulipaska halpa. Budjetti oli about 150. Niin joo, tää on varmaan hiljaisempi kuin toi AMD-vakiokuuleri, mikä mulla on nyt tekkii. Sitten löytyy yksi tuuletin lisää, koska yksi mun tuulettimista leipoo. Se pitää ihan jäätävää ääntä. Jimsiltä tulee totta kai karkkia. Homman nimihän on se, että mä olin menossa ostaa niinku tämmöstä. Yhden tuulettimen vain halusin Jimsiltä ja sit mä päädyin katsomaan, että paljonko Ryzenit maksaa nykyään ja kuinka paljon tehokkaampia ne on kuin mun prossu. Ja sit mä katsoin, että vittu, satasella saa nyt jo prossu, mikä on ihan vitusti nopeampi kuin toi mun prossu. Niin mä päätin sitten koppaa sen ja tota, mun on vähän vaikea meinaan silleen käyttää enemmän rahaa prosessoriin, kun tää tietokone nyt tällä hetkellä, tuolla prosessorilla, jonka arvo on tänä päivänä 40 euroa, niin tää on tehnyt ihan kaiken, mitä mä oon pyytänyt tän tehdä. Mä kyllästyin tappelemaan tän vitun tarran kanssa. Se ei ole lähtemässä mihinkään. Satanaa. Satanaa! Täällä on uusi vakiokuuleri, ihanaa. Täällä näin. Tarkemmin. Nyt tois sitä uutta biossia. Ei voi mikään olla liian helppoa. Ensin kokeilin, kun tässä emolevyssä on vaan, että joo, lataan netistä uusin bios. Se oli väärä versio, se on liian vanha, se ei toimi ton prossunkaan. Sitten mä latasin netistä tän oikean version tolle yhdelle toiselle USB-tikulle. Ei toiminut. Sitten mä laitoin sen tälle toiselle USB-tikulle, niin nyt toimii kai. Mä oletan, että se toimii. No niin, olemme onnistuneet tässä. Ja nyt pureudutaan tonne. Voidaanko me ottaa hetki ja arvostaa tätä mun koteloa, koska tää on niin kuin ihan vitun vanha. Mä yritin katsoa Jims-tilauksista, että milloin mä oon ostanut tän, mutta se ei mennyt niin kauas taaksepäin, että mä oon ostanut tän ennen vuotta 2017, mutta en tiedä milloin. Ja sit se on hyvä, kun tää on tämmönen vitun ripulikeissi ja sit tää näyttää sisältä tältä. Et joo, no ei nyt mikään jäätävä tykki, mutta tää näyttää koneelta, joka on tehty 2013. No niin, pojat! Tosiaan, tässä tietokoneessa on ollut ihan vitusti kaikkia osia. Tässä on ollut 3 emolevyä, 4 eri prosessoria. Joo, nyt tulee siis neljäs prosessori. Eli tässä on ollut 3 prosessoria. Tämä on numero 3. Toi on numero 4. 4 näytönohjainta. Tää on numero 4. Tää on ollut eri kotelossa. Tässä on ollut eri virtalähde. Tässä on käytännössä vaihtunut kaikki osat. Niin kuin ainakin kerran. Mulla on semmonen video, missä mä kerron tarkemmin tän tietokoneen historiasta mun kanavalla. Mä olis pitänyt avata silleen ristiin, tiedättekö? Silleen ristiin, että se paino menee silleen tasaisesti, mut meitsi ei kiinnosta, mä elän reunalla. Tulpas tänne, poika. Poika, tulepas tänne. Haloo? Vammainen. Näin. Siinä on vanha prossukuuleri. Tämmönen ruputin. Hänet vittuun. Häntä emme jaksa pyyhkiä heti. Saadaan sinne lämpötahnat tohon pöydälle optimaalisesti. Hän on sisällä. Hänet on asennettu. Tää vanha prossu tänne. Tän voi joku tulla ostamaan 40 eurolla. 40 euroa. Mutta tää prossu pelasi kaikkea, mitä mä pyysin sen pelaa. Teki ihan kaiken, mitä mä pyysin sen tehdä. Ei ollut mitään ongelmia. Ja sen takia mun on vaikea niinku käyttää enempää kuin satanen prossun niinku päivittämiseen, jos tää tietokone teki jo kaiken, mitä mä halusin, että se tekee. Mä katoin, niin tääkin tahna on vuodelta 2017. Tässä on tää lämpösiili. Tää on aika iso. Huomattavasti tuudimpi kuin toi AMD-vakio. Se on hyvä. Se on oletettavaa. Sitten täällä on tuuletin siihen. Mä toivon vaan, että tää on vähän hiljaisempi, mutta tän pitäisi olla kans vähän viileämpi. Ja sitten täällä on kaikki setit. Nää vähän vittuili vastaan. Ne ei oikein halunnut mennä tonne. En tiedä miksi. Tai kaksi näistä halus, kaksi ei halunnut. En tiedä, mikä vitun juttu.
Okei, mä mietin, että mihin vittuun nää ruuvit menee kiinni. Tää on väärinpäin. Päästään ottaan se. Tästä laitetaan se vielä kerran. Tästä tulee, no, liikuntaa hyväksi ja tälleen, että semmoista se elämä välillä on, lapsukaiset. Onko hyvät tahnat? Antakaa 9-10 kouluarvosana noille tahnoille. Mun mielestä ne on aika fresh as fuck. Siinä on vähän liikaa. Mutta mä tykkään pistää sitä tosi paljon. Siellä on varmasti tahnaa. Tässä lukee this side up. Tos legit lukee this side up. Vittu, ja en kattonut. Satana. Hän on inessä. Sitten. Laitamme hänet ineen. Sitten. Mä pistän. Tästä on akku lopus. Mä pistän tän laturiin, mut mä vaihdan ton tuulettimen. Ja sit mä pistän noi kovalevyt takaisin kiinni. Ja palataan ihan just asiaan. Kun mä just valitin, että vittu tää kotelo on vanha ja pitäis vaihtaa tää, niin täällä kotelossa on tämmöset, millä nämä paneelit on kiinni, niin yksi niistä just hajos, mitä vittua. No niin, hän on inessä. Tää näyttää siltä, että varmaan just ja just mahtuu se kotelo tohon, kun se vähän kaareutuu silleen ulospäin. Jos se ei mahu, niin sit mä varmaan pidän kotelon irti ja näin. Tai sitten, niin, joo. Jolo vaan katsotaan puuttaakse. Eikä. Joku tuuletin kyllä pitää vieläkin ihan hirveetä ääntä. Ei kuulosta hyvältä. Mikähän se on? Ei oo kyllä nyt läheskään niin paha. Käynnistyyköhän se? Millään näytöllä ei näy mitään. Hei, nyt! Oh, jumalauta pojat! We fucking did it! We did it again, guys! Katsotaan, siellä Ryzen 5550. Ja sitten ois toi 260 Super. New CPU installed. Se tuntuisi toimivan. Suorastaan mahtavaa oikeesti. Mennään testaamaan vähän pelejä, pojat. Kattokaa, miten vitun koomiselta näyttää, kun tuolla on toi 260 Super tämmöisessä vitun keississä. Tajusin just, että mähän on vähän tyhmä, kun mä pistin tän tuulettimen tästä tälle puolelle, koska tää puhaltaa niinku tohon, ja sit toi puhaltaa niinku tonne, että mikä sen funktio on, että sen pitäisi olla tossa, ja sit se puhaltaa ilmaa tonne päin, että toi niinku puhaltaa tohon ja toi puhaltaa tosta läpi, niin sit se on vitun mahtavaa. Me suoritetaan siis nyt stunttia, mä siirrän sen. Siitä tietää, että se on oikein päin, että tossa on tommonen nuoli, mikä näyttää, että se puhaltaa tonne päin, niin nyt se on helvetin hyvä, se ottaa kylmää ilmaa täältä, puhaltaa sen tohon ja sit toi puhaltaa sen tosta läpi. Tää on hyvä ratkaisu mun mielestä. Ai että hän on kaunis. Ja nyt katsotaan toimiiko tää. Ei voi elämä olla liian helppoa, mutta nyt se toimii. No niin, nyt näyttää lämpötilat paljon järkevämmiltä. Toi kuulostaa loogiselta. Ja tarkovi pyörii about 80 fps, mikä on hyvä, koska aikaisemmin mä en yleensä saanut edes 60. Tää oli joku, tiedättekö te, 48-58, niin onhan toi melkein tuplasti enemmän. Joo, ei mennyt yli 80 lämmöt, nyt on hyvä ja näin. Ja lumen ja kebabin ja joo, tykkää jos tykkäsit ja tilaa jos tilatututtaa ja tavataan seuraavassa videossa.